Yli 40 vuotta julkisuudessa olleena tiedän, että jos sä meet päihtyneenä ravintoloihin, niin se kuvataan ja se on pommin varmasti lehdissä. Sen mä tiedän. Ja mitä se tekee sitten? Sitten pitää miettiä, mitä lapset ajattelee, mitä kaikki ajattelee, mitä sä oot tehnyt. No nyt on semmoinen tilanne, että nyt pääministerin pitää miettiä, mitä Suomen kansa ajattelee tästä asiasta. Mun puolesta pääministeri voi juoda ja juhlia niin paljon kuin mahdollista tai niin paljon kuin haluaa silloin, kun hän on vapaa-ajalla tai lomalla. Mutta tällä kertaa pääministeri oli työtehtävissä. Eli pääministerin pitää olla saavutettavissa ja päätöksentekokykyinen. Ja kun Suomi on jossain mielessä sotilaallisessa valmiudessa tällä hetkellä, niin silloin pääministerille voidaan soittaa vaikka 4 yöllä ja hänen pitää tehdä päätöksensä silloin. Nythän tässä on niin kuin 2 puolta. Hän on juhlinut paljon, mutta silloin hän on ollut vapaana ja vapaa-ajalla. Hän on ollut lomalla, hän on ollut ruisrokissa. Kaikki on ihan okei, koska niin kuin kaikilla muillakin pitää olla loma ja lomalla hänen pitää saada viettää sitä niin kuin hän haluaa perheensä kanssa tai ilman perhettään tai lastensa kanssa tai kavereidensa kanssa. Nyt hän on ollut koko viikonlopun töissä niin sanotusti, koska pääministerin työtehtävä on vähän erilainen kuin meidän normaalien ihmisen ja myös kansanedustajien. Viime kerralla kun tämä kännykkäkohu oli, hän oli ravintolassa ja silloin oli kysymys siitä, että oliko hän tavoitettavissa. Siitä hän nousi iso kohu. Nyt se polemiikki on tietysti samanlainen. Oliko hän saavutettavissa? No jos se pitää paikkansa, mitä turvamiehet sanoo, että ne on ollut paikalla ja hän on ollut seurannassa koko ajan, niin samalla lailla turvamiehet on silloin ollut saavutettavissa ja turvamiehet on pystynyt saavuttaa pääministerin. Mutta onko hän ollut työkykyinen, jos hän on juhlinut perjantaista sunnuntaina 16:30 asti, niin onko hän silloin ollut työkykyinen? Epäilen, että ei ole ollut työkykyinen. Ja sehän on se koko pointti tässä. Oletko työkykyinen töissä vai oletko päihtyneenä töissä? Yleensä saa känkää, jos on päihtyneenä töissä. Mitä tapahtuu nyt? Saako pääministeri tästä kenkää vai eikö saa? Joutuuko hän eroamaan? Mun mielestä, jos pääministeri on ollut päihtyneenä ja hän on ollut työtehtävissä, hänen pitää erota. Kuitenkin meidän pitää miettiä, että normaalit ihmiset hän käy viihteellä silloin, kun ne haluaa, mutta pääministerin rooli on vähän erilainen tietysti, koska hän johtaa tätä maata ja hänen pitäisi olla tilanteen tasalla koko ajan. Mä uskon, että tästä selviää paljon vielä tästä asiasta. Ja mä uskon, että tästä tulee uusia käänteitä ja uusia videoita. Eipä sitten muuta.